Moi. Ensin muutama sana vihreistä. Suhtaudun suurella sympatialla ja empatialla vihreiden puheenjohtaja Touko Aallon sairaslomaan. Toivon, että politiikasta ei ole tullut eikä ole tulossa niin kovaa, että siinä pärjäävät vain sellaiset ihmiset, joilla on niin paksu nahka, että he eivät tarvitse selkärankaa ollenkaan. Vihreät ovat viime aikoina olleet esillä myös kansanystäjän Jani Toivolan tiimoilta. Siitä sanon vain sen, että Viimeistään nyt vihreät voisivat lopettaa sen, että esittävät itsensä jotenkin moraalisesti parempina ja ylempiarvoisina kuin muut puolueet tai poliitikot. Kimmokin on täällä. Hei. Varsinaisesti ajattelin tänään puhua äsken salissa käydystä äänestyksestä, joka liittyy ulkoministeri Soinin luottamukseen. Ai niin. Kimmo on muuten ehdolla ensi toukokuun europarlamenttivaaleissa. Mäkin ajattelin äänestää Kimmoa ilman muuta. Tee niin. No joo, salissa siis äänestettiin äsken. Se mistä äänestettiin, niin luulen, että teillä, jotka seuraatte politiikkaa etäämältä, on siitä aika ristiriitainen käsitys. Ja se ei ole mikään ihme, koska salissakin eri edustajat ja eri eduskuntaryhmät äänestivät aika lailla erilaisin motiivein. Nyt annan eräänlaisen äänestysselityksen kokoomuksen eduskuntaryhmän äänestämisille. Ensinnäkin, kokoomuksen eduskuntaryhmä ei hyväksy Soinin aborttikannaottoja, eikä hyväksy sitä, että hän ulkoministerinä toimii tavalla, jossa aborttiasiassa ei noudata hallituksen linjaa, ei Suomen linjaa, eikä tietystikään kokoomuksen linjaa. Miksi sitten äänestimme luottamuksen puolesta? No siksi, että jos Soini olisi tässä äänestyksessä saanut epäluottamuslauseen, pääministeri Sipilä olisi joutunut pyytämään hallituksensa eroa, koska yksi kolmesta hallituspuolueesta, eli siniset, olisi siinä tilanteessa lähtenyt hallituksesta ja hallitus olisi menettänyt eduskuntaenemistönsä. Siis äänestimme Sipilän hallituksen luottamuksen puolesta, emme Soinin puolesta, emmekä hänen aborttinäkemystensä puolesta. Päinvastoin. Mitä Sipilä hallitukseen tulee, niin sehän on tehnyt oivallista talous- ja työllisyyspolitiikkaa, noudattanut kokoomuksen työn linjaa ja tulokset puhuvat puolestaan. No miksi sitten jotkut kokoomuksen kansanedustajat äänestivät eri tavalla, eli eivät hallituksen luottamuksen puolesta? Sanoisin niin, että kun tämä kuitenkin nyt kytkeytyy Soiniin ja hänen aborttitekemisiinsä, niin osalle meidän eduskuntaryhmästä ne hänen näkemyksensä ovat niin kaukana meidän arvomaailmasta ja niin kaukana siitä, mitä pidämme oikeana, että näille ihmisille, näille kansanedustajille, vaikka kyse oli kokoomukselle vieraista näkemyksistä, jotka eivät siis vastaa meidän käsitystämme aborttiasioissa, niin siitä huolimatta, vaikka äänestettiin hallituksen luottamuksesta, he eivät voineet painaa vihreitä Soinin luottamuksen puolesta. Eivät he painaneet punastakaan, Mielestäni tässä tilanteessa menettelivät hyvin johdonmukaisesti ja mielestäni kyllä hyväksyttävästi. Ei oikeastaan muuta tällä kertaa. Moi. Hei Kimmo, hei. Miten tota se, kun sä oot siellä vaaleissa ehdokkaana, niin onhan sulla Pirkanmaalla tosi kova kannatus, eikö se mm -hmm. valtuuskuntaa siellä... Loistavaa, siis se on sellainen vahva kotipesä, sieltä muutama kymmen tuhat ääntä, no Helsingissä tietysti. Joo, ja... ylätikä, on no niin, ja sitten tuota, mm. Varsinais-Suomi, Pohjanmaa, koko Suomi, niin. koko mä luulen, Suomi. että nyt on hyvät sempi, että tehdään sitten susta semmoinen. se Joo, se koko neljäs paikka. paikka, joo, ja saat niin kielitaitoinen eurooppalaista.